Moi. Mä aloitan tälläkin kertaa Ukrainasta. Me ei saada unohtaa Ukrainaa, sen urhoollista taistelua Venäjän hyökkäystä vastaan. Jos Venäjä millään tavoin jää voitolle tästä brutaalista hyökkäyssodastaan, se on vaarallinen ennakkotapaus aivan kaikille, varsinkin Euroopassa. Jos länsi olisi alkuun heti aseistanut Ukrainaa riittävästi, rauha olisi tänä päivänä huomattavasti lähempänä kuin mitä se nyt on. Tällä viikolla täällä eduskunnassa tapahtui jotain aivan ainutkertaista. Nimittäin Kepu teki välikysymyksen itselleen sosiaali- ja terveysuudistuksesta, niistä ongelmista, mitä siellä on havaittu, alijäämää 1,2 miljardia, poskettomia korvauksia vuokralääkäreille ja niin edelleen. No, muodollisesti ja ihan aikuisen oikeasti Kepu ei tietystikään tehnyt välikysymystä itselleen, vaan uudelle Orpon hallitukselle, ja välikysymyksellä hän pyritään hallituksen kaatamiseen. Mutta kaikki, mitä nykyisessä sote- ja maakuntamallissa on, kaikki on edellisen hallituksen aikaansaamaa. Niin hallintomalli, niin kaikki siihen liittyvät lait, niin rahoitusmalli ja kaikki siihen liittyvät lait, kaikki, aivan kaikki, on edellisen hallituksen tekemää, ja nyt Kepu tekee välikysymyksen niistä ongelmista, joita tässä sote-mallissa on. Ja fakta on siis se, että uusi hallitus, Orpon hallitus, ei ole edes 5 metrin kepilläkään vielä tehnyt mitään muutoksia sote- ja maakunta-asiassa. Ei mitään. Ja nyt Kepu esittää välikysymyksen. Vitsinä onkin kysytty, että vastaakohan tähän Kepun välikysymykseen edellisen hallituksen valtiovarainministeri Saarikko vai edellisen hallituksen sosiaali- ja terveysministeri Kiuru. Jotkut opiskelijat ja koululaiset jatkavat edelleen oppilaitostensa valtausta. No, kävin itse tänään perjantaina tuossa päärakennuksen luona katsomassa, mitä niissä banderoleissa lukee. Ja jos se on jollekin tähän saakka ollut epäselvää, niin on täysin selvää, kun luin niitä, luokka vastaan luokka ja muuta, että tämä opiskelijoiden valtausliike, se suuntautuu poliittisesti nimenomaan Orpon hallitusta vastaan, Orpon hallituksen yleistä politiikkaa, muun muassa maahanmuuttopolitiikkaa vastaan. Siellä heilutellaan punalippuja, siellä näkyy vallankumoustunnuslauseita ja banderollit henkii tällaista vallankumousromantiikkaa, jota hyvin ymmärrän, onhan se huikean kivaa siellä yhdessä huutaa, laulaa, kokea sitä joukkovoimaa, ja kun on vielä kuullut juttuja, miten isoisä ja isoäitikin oli vanhaa valtaamassa. Ymmärrän, että vallankumousromantiikassa on imua, mutta tämä Orpon hallitus laittaa lisää rahaa koulutukseen kaikilla asteilla, muun muassa yliopistoilla. Tämä on fakta, joka ne voi tarkistaa. Tämä Orpon hallitus parantaa opintotukea. Toki lainaa takauksia nostamalla. Tämä on fakta, siis parantaa opintotukea. Tämä on fakta, jokainen voi tarkistaa. Suomalaisten opiskelijoiden opintotuki on aivan maailman kärkeä anteliaisuudessaan. Top 3, ehkä Tanskan, Norjan kanssa. Siis aivan maailman kärkeä. Tämä on fakta, jokainen voi tarkistaa. Kun nämä samat opiskelijat on ollut vaihdossa, ne on nähnyt omin silmin, että miten muissa yliopistoissa asutaan tai kampuksilla asutaan. Ne on nähnyt omin silmin, millainen se opintotuki siellä on. Eivät pärjää suomalaiselle järjestelmälle. Lisäksi, kuten viimeksi jo sanoin, tälläkin hetkellä on avoimia opiskelija-asuntosäätiön soluasuntoja, jotka on tarkoitettu opiskelijoille. Tämä on fakta. Jokainen voi tarkistaa. Soittakaa sinne HOASille esimerkiksi. Ja sitten nämä väittävät, että hallitus leikkaa koulutuksesta. No ei leikkaa.
Sitten ne väittää, että opiskelijat Suomessa on jossain aivan erityisessä kurimuksessa. No ei ole. Nyt on nähty ensimmäiset ulosmarssit työpaikoilta. Vastustetaan hallituksen politiikkaa eduskunnan aikomuksia. Onhan se vähän kummallista, kun tuolla A-studioissa yksi eduskunnasta pudonnut SAK-johtaja, toinen eduskuntaan turhaan yrittänyt JHL-johtaja antavat ymmärtää, että elleivät nämä lievemmät toimet, maltillisemmat toimet riitä, niin me kiristetään ruuvia niin, että kyllä hallitus ja eduskunta vielä taipuvat. Puhutaan paljon kolmikannasta. Ei hallitus ole romuttamassa yhteistyötä työmarkkinaosapuolten kanssa. Ja itsekin sanon, että kolmikantaisessa yhteistyössä, siis työnantajat, työntekijät, hallitus, on vuosikymmenten saatossa saavutettu paljon hyviä tuloksia. On sovittu työmarkkinoita tai sanotaan palkkakehitystä vakauttavista palkkaratkaisusta, on sovittu sosiaaliturvauudistuksesta, on sovittu verouudistuksesta, eläkeuudistuksesta ja niin edelleen. On tehty laaja-alaisia niin sanottuja tupoja eli tulopoliittisia ratkaisuja. Niissä tilanteissa hallitus on toivonut järjestöiltä, siis työnantaja- ja työntekijäjärjestöiltä jotain, yleensä hallituksen talouspolitiikkaa tukevia maltillisia palkkaratkaisuja, siis pieniä palkankorotuksia suomeksi sanottuna, ja sen vastapainoksi se on omalta osaltaan luvannut näissä tupoissa aikana. Esimerkiksi alentaa työntekijöiden verotusta, esimerkiksi jopa korottaa lapsilisiä, esimerkiksi jopa panna lisää rahaa asuntotuotantoon ja niin edelleen. Miksei siinä uhmata sillä tavoin parlamentarismia ja demokratiaa kuin mun mielestä nyt tapahtuu? No siksi, että siinä tilanteessa hallitus, joka nautti eduskunnan luottamusta, on itse mennyt siihen pöytään ja sanonut itse, että jos te teette näin, niin me tullaan vastaan näissä asioissa, jotka sinänsä kuuluu tietysti lainsäädännön alaa, mutta me sovitaan teidän kanssa, että kun te tuutte vastaan, niin me tehdään tällaista lainsäädäntöä. Nyt ei ole tämä tilanne käsillä. Nyt meillä on voimassa olevat työehtosopimukset ja niihin sisältyvä työrauhavelvoite. Ja hallitus ja eduskunta aikovat tehdä remontteja ja reformeja, koska Suomi on aivan liian velkaantunut maa ja velkavauhti on aivan liian kova, koska julkinen talous tarvitsee tasapainottavia toimia, koska työllisyyden edistäminen ja yrittäjyyden edistäminen tarvitsee toimia. Eli nyt hallitus ei ole sanonut, että tehkää näin, niin me luovutetaan omalta osaltamme myös valtaa tähän samaan pöytään ja sovitaan teidän kanssa. Nyt nämä järjestöt haluaa estää hallitusta ja eduskuntaa ilman tämmöistä sopimuspöytätilannetta tekemästä sitä, mitä hallitus ja eduskunta pitävät välttämättömänä. Ja jos se yleislakko uhilla esimerkiksi estetään, se on todella demokratian vastaista. Ja lopuksi palaan siihen, mitä lupasin. Eli kun näiltä SAK, JHL ja muiden edustajilta on kysytty telkkarin A-studioissa, että no mitä te sitten itse ehdotatte, niin onko nyt pakko lopettaa? No okei, palataan tähän. Moikka!